Joo, EX-työkaveri nyt sitten läksiäislahjaksi jätti mulle tuommoisen. Tämä näytti sen verran mielenkiintoiselta, että tehdä ihan video, niin ruvetaanpa tutkimaan, että miten tämä oikein tämmönen vehe toimii. Tuolla on tuommoisia ompelukoneella ajeltuja reikiä. Pahvissa lähtee tuommoinen. Täällä on pussi. Tuolla. Siellä on hana myös. Siis miten tämä on niinku tarkoitus? Hei, tuossa muuten jatkuu tuo katkoviiva. Niin just se, joo. Kyllä. Sehän helpottaa huomattavasti, kun aukastaa vähän enemmän tota pahvilla ottaa tuosta. Ja joo. Hetkinen. Vito puno. Sitten seuraavaksi. Mä voisin laittaa sen tuohon pöydän laidalle, mutta se ei näy sitten kamera. Mä tarvitsisin jonkun korokkeen tuolle laitokselle. No perkele. Oho. On hyvä, että on noita välineitä tuossa. No 5 litran kattila tuo. Noin, ja sitten katsotaan. Joo. Kattila löytyi tuolta tiskikoneesta. Sitten meillä on tämmönen oikea niinku elostelu. Voi vittu, ei se riitä toko. No. Saatana. Minkä mä? Noniin. Noin. Sitten mitenhän tämä tippa sieltä ja tuli. Noniin, noin vai. Noin vai. Saakelin. Ja siinä on sitten. Mitäs tämä on? J.P. Chenet, France, Sauvignon Blanc. Debut. Blablabla. Paris, France. Discover the allure of low alcohol Sauvignon Blanc. Hailing from the renowned vineyards of France. With a modest 8% alcohol content, this wine captures the essence of the French terroir. No, maistetaanpa nyt sitten. No joo, kyllähän jääkaappi kylmänä juo, että ei siinä mitään. Ihan on toimiva. Joo, mutta semmonen video tällä kertaa, niin katsellaan ensi kerralla jotakin muuta.